Se on moro. Edellisissä videoissa mä oon värkkäillyt tuota kaasuvaijerisysteemiä tänne auton moottoriin, mutta niistä on ollut vähän sellaisia pitkiä ja levällään olevia hommia. Niin mä näytän nyt, minkälainen kiinnike tuolle on tuolle varpille. Eli tuolle varpille mä oon nyt rakentanut tällaisen kiinnikkeen. Tähän tuloo se etumoottorin vaijeri suorassa linjassa ja tähän tulee takamoottorin vaijeri viistossa linjassa, ja syy siihen on se, että tuo vipukin tuolla, mä joudun sen laittamaan kans viistoon, niin se liikerata tulee samanlainen kuin tuolla etumoottorilla ja liikkeen pituus tulee samanlainen. Ja nyt mä oon laittanut tähän tällaisen tapin, jossa on pieni ura tuossa keskellä, se ehkä saattaa näkyä juuri, ja juuri siinä on toisella puolella pieni ura. Sen takia, koska tämä osa tulo nyt, tässä on tämä kiristysmekanismi, tässä päässä on näin, niin tämä tulo tänne näin, tänne alle, näin. Niin se menee tuohon uraan ja se ei pääse sivuttaa heilumaan. Ja nyt kun se on tuolla pellin läpitte, niin se pysyy kans. Ja tämä tulo nyt tästä läpitte tuohon, kas näin. Ja nyt mä kiristän sen tuohon, niin näette minkälainen se on tuo hommeli. Se kestää kyllä. Sitten täytyy olla jossakin muualla vika, jos ei se pysy siinä, koska se on ihan jees. Katsotaan. No niin. Nyt näkyy, että mä kiinnitin tuon tuohon, ja nyt kun tästä kun heiluttelo, niin se antaa kunnolla periksi tämä koko laites. Eli se on nyt erittäin tiukalla tuossa, se on suunnitelma toimii näin, ja nyt kun meillä on tämä säädin tässä, niin tätä pystyy nyt sitten säätämään tästä näin. Näin. Vaijerin etäisyyttä. Kas näin. Se on aivan täydellinen juttu. Ja vaijeri tulee sellaiseen kulmaan tuonne, että tähän ei tule mitään hirveän jyrkkää kurvia. Nyt kun näette, että mun suusta tulee höyryä, niin hoksaatte varmaan, että mulla on ollut hetken aikaa täällä lämmitys pois päältä, ja tuolla on sairaan kylmä tuolla pihalla, ja tuosta kun ovista kulkoo, niin äkkiä tulee kylmää ilmaa tänne, niin jotkut on kysynytkin, että millä mä lämmitän täällä tallissa, niin mä tässä tallin puolella normaalisti silloin, kun mä en kuvaa, niin mä lämmitän tuolla hallilämmittimellä tällaisella. Tää on, toimii polttoöljyllä, ei muuta kuin virta päälle ja tuolta alkaa tulla kuuma ilma. Tuo alkaa jonkun ajan päästä hehkumaan sitten kuumana. Sellaisena ihan punaista tuo. Tässä tuo on niin tosi lämmintä ilmaa. Se ei mitään ihan mahdottomia aikoja kestää tämmönen talli lämpenöön. Olisikohan joku, jos pakkasen puolella on reilusti, niin tunnissa lämpenöön tosi lämpöiseksi jo, että. Ja tuo justiin tuo voimakas hurina, minkä takia mä en sitä yleensä pidä päällä, niin mulla on ollut sitten tuossa, kun mä oon kuvaillut, niin on ollut tuommoinen pienempi sähköpuhallin tai kaksikin sähköpuhallinta pyörimässä, niin täällä on tarjonnut, mutta nyt täällä on aika kylmä. Ja hei, tällä viikolla mä kerron sitten, mikä päivä on arvioitu koeajopäivä Mersulla. Katsotaan, onnistuuko mä siihen mennessä tekemään, kuinka käy. Mutta silloin
samana päivänä sitten tuloa tietenkin videota hommasta. Jes. Tuossa näkyy tuommoinen reikä, niin tuohon tuloo se vaijerin paikka. Ja tässä on tuo toisen moottorin vaijerin paikka. Tästä hommasta mulla tulikin sitä pitempää live-videota, mutta se on vähän raskaanomaisen pitkä ja tylsä ehkä. Ja nyt mä laitan sen kotelon tuohon päälle. No niin, se on siellä. Tuohon tulo nyt sitten varppi. Sen mä mittaan nyt seuraavaksi tuosta. No niin, nyt mä oon tuonut tämän kaasuvaijerin kuoren tänne. Se on nyt täällä villin pitkänä, mutta tästä nyt näkyy osviittaa, kuinka se tuloo, imukotelo tuloo tuohon. Se tuloo tästä näin loivalla kaarella ulkoa tuosta tästä alta läpitte. Se tuloo tänne jarruputken kanssa lähelle tuohon viereen. Ja tuohon, ettei tuu liian loivaa kulmaa. Ja sitten tuosta menee tulipellistä läpitte. Tuloo tuosta samasta kohtaa kuin tuo sähkösarja. Nyt mä laitan tähän päähän sellaisen metallisen plunssin. Ja sitten laitan sen tänne ja mittaan sopivan pituiseksi tuota ulkokuorta. Ihan vähän sen jättää varaa, mutta ei liikaa, että se pelittää. Eli tuo varppi tuloo niin kuin näin tähän. Eli tähän ei tule niin kuin mitään ylimääräisiä lymppyjä. Konepelti tuloo vähän tähän korkeammalle. Ei koske konepeltiä. No joo, mä meinasin ruveta pätkäisemään tätä jo poikki, mutta mä en saanutkaan tuota ilmakoteloa tähän oikealle paikalle, kun olisin tuo pituuden saanut oikein. Niin mä huomasin, että mulla menee tämä johtosarja tässä, niin se menee väärällä puolella tätä rautaa. Se pitäisi mennä erkuusti tällä puolella, eikä tällä puolella, niin mä irrotan tästä nämä piuhat täältä puolelta ja nostan se tälle puolelle tähän väliin. Siinä ei kauhean kova homma oo, niin mä siirrän sen toiselle puolelle, niin sen jälkeen tää liitin tulo asiallisesti ja nuo kaikki muut letkut ja kaikki sitten pääsee menemään tuohon, niin sen mä teen. No niin, nyt täällä on tuo klunssi tuossa, se on tuolta toisesta päästä vielä irti. Ja täällä on nyt sitten kiristettynä tänne erittäin lujasti tällainen nipsu, se kannattaa tosi hyvin laittaa, ei se nipsu oo. Nipsu on tuolla jossakin menossa, niin nyt se on tuolla. Jees. Niin joo, ja täällä oli muuten tuo, mä siirrän vielä tuon sivuun. Tuonne mä laitoin tuollaisen systeemi, josta se vaijeri menee läpi, että tää pitää päästä heilumaan täällä. Eli tää on yhdestä tommosesta nipsusta. Mulla ei ollut semmoista, mikä tähän kuuluisi olla, niin mä panin tommosen tuommoisen mutterin ja jengan pultin siihen, niin nyt kun tämä tulee täältä näin, niin se pysyy siellä. Jees. Tästä jatketaan seuraavaan kertaan. Kiitos, hei hei!